Ocean Spirit. Se on ihania vaatteita ja kaikkea, mutta se on kyllä nyt syksyllä varsinkin lahjakauppa. Kyllä, ja nyt kun mennään isänpäivää ja joulua kohti, niin meillä on tullut paljon kaikkea uutta kivaa. Et kannattaa käydä kurkkimassa meidän nettisivut tai tulla tänne Linnankadulle Turkuun, niin täällä on vaikka mitä. Mikä olisi semmoista vähän niin kuin uutta, mitä merikaupassa ei tähän lahjapuoleen ole tähän mennessä ollut? No meille on tullut ihan uutena tämmöiset sauna-bastu-tekstiilit. Eli tuolla Etelä-Pohjanmaalla tehdään perinteikkäästi tekstiilejä, pellavatekstiilejä saunaan, niin nyt niissä lukee joko sauna tai bastu. Ja nyt ne on ihan uutta. Siellä on saunatyynyt ja pefletit ja laudeliinat. He olivat käynyt viemässä ensimmäiset painokset näistä tuotteista Kain pojille itse asiassa. Sitten meillä on tietysti kaikkea tätä perinteistä tummaa puuta ja messinkiä. Siitä tuli täydennyksiä nyt paljon meidän varastoon. Ja ihan uutena tämmöiset purjekassit, mitä tuolla tanskalainen Elvströmin Sales tekee. Että he tekee purjeita ja sitten kun purje on tämän mallinen, siitähän kankaasta jää aina hukkapaloja, niin siitä tulee meille kasseja tehtynä. Ja mikä hyvä lahjavinkki miehelle. Monesti purjekassit on vähän naisellisia, mutta nyt tulee miehisiä kasseja ja cabin sizeja ja toilettilaukkuu vähän tämmöisestä urheilullisemmasta purjeestakin. No nyt kun on päästy niihin miehiin, niin olisiko nyt sitten muitakin semmoisia tuotteita kuin kalastajia ja sitten jotenkin näitä kaiken maailman merenkävijöitä? Siis hyvä kun otit puheeksi. Mulla on just tullut aivan mielettömän ihanat emalimukit. Niin toisessa on vieheitä ja toisessa on kaloja. Sulla on muitakin mukeja ollut. Viestilippumukeja ja kalamukeja ja kaikenlaisia. Ja sitten tietty veneastioissahan on mukeja vaikka kuinka paljon. Ja kaikista tärkeimmät on majakkamukit. Meillä on noita Arabian majakkamukeja, jotka on keräilymukeja. Siellä on meidän suomalaisia majakoita, niin ne on ne kaikista suosituimmat mukit varmaan ollut kautta aikoja, mitä mä oon koskaan myynytkään. Minkälaista on merellinen joulutus? Tänä vuonna se on enemmän kuin koskaan ennen. Eli meille on tullut merihenkisiä joulukoristeita. On purjeveneitä, pelastusrenkaita, majakoitakin saa ripustaa omaan joulukuuseen, ankkureita ja verkkopalloja. Tai sitten mulla on pelastusrenkaita, vaikka punavalkoinen pelastusrengas, siihen vähän oksia ja sitten jotain muuta näitä pieniä purjeveneitä, vaikka yksi roikkumaan siitä keskeltä tai mitä vaan. Ja kesällä sitten niitä voi tehdä kesäovikoristeen, niistä samoista koristeista.